Mutta siis tässä on kyse tästä vaativimman tason tai erityisen vaativien palveluiden organisoimisesta, joka on nyt sitten konkreettisesti kulkenut tällä osaamis- ja tukikeskusten rakentamisen niin kuin, ajatuksena, että 5 alueelle, jotka aika lailla todennäköisesti tulee noudattamaan näiden nykyisten erva-alueiden rajoja, niin näille 5 alueelle keskitetään osa palveluista. Ja nyt tämä meidän ryhmä on siis pohtunut, että miten tämä sitten tapahtuu, tämä keskittäminen. Ja me on yritetty avata sitä niin kuin kolmen niin kuin teeman tai kolmen kysymyksen kautta, josta yksi on tämä, eli mitkä on nämä OT-keskuksen niin kuin kohderyhmät tai asiakasryhmät, minkälaisilla kriteereillä me voidaan määritellä, että minkälaiset asiat kuuluisi tänne OT-keskuksille. Ja sitten kakkoskysymys on se, että näillä keskuksilla on ajateltu, että niillä on tiettyjä funktioita, jotka on määritelty nyt sillä tavalla, että niillä on siis tämä asiakastyön funktio. Nämä keskukset tekee jotakin asiakastyötä hyvin rajatusti ja tarkkaan määritellysti, koska me puhutaan nyt 5 alueesta, eli että se ei voi olla kovin iso, eikä se määrittely tavallaan voi olla kovin väliä, koska mehän halutaan, meidän koko Lapen yksi ajatus on päästä pois tästä pois lähettämisen kulttuurista, eli että me ei haluta sellaista paikkaa, jonne voi niin kuin kaikki ikävät asiat ohjata, vaan täytyy olla kriteerit sille, että milloin se on mielekästä todella niin kuin keskittää näin vahvasti. Mutta sitten näillä keskuksilla pitäisi olla myöskin tämmöinen ohjauksen, kouluttamisen ja menetelmien implementoinnin funktio. Eli ajatus on se, että kun puhutaan sekä sotessa että Lapessa puhutaan tästä valtakunnallisen ohjauksen vahvistamisesta, niin nämä keskukset olisi yksi aika olennainen niin kuin rakenne tässä asiassa. Eli että ne olisi omilla alueillaan tällaisia ohjaavia ja tukisi uusien menetelmien implementointia. Ja sitten kolmas tehtävä olisi kehittäminen, arviointi ja tutkimuskin. Ja me on siis mietitty asiakasryhmittelyä, funktioiden toteuttamista, näiden tehtävien toteuttamista. Ja sitten kolmantena, eikä olekaan vähäisempinä, on se kysymys siitä, että miten tämmöinen pitäisi sitten organisoida. Mikä olisi se rakenne, joka näillä osaamiskeskuksilla pitäisi olla. Ja nyt me on alettu tehdä semmoista, että me on lähdetty niin kuin miettimään sitä, että mitä tietoja, konkreettisia tietoja meillä pitäisi olla näistä alueista, jotta me osataan määritellä vaikka sitä, että kuinka paljon työntekijöitä siellä pitäisi siellä OT-keskuksessa olla, tai kuinka monta toimipistettä sillä pitäisi olla. Voiko se olla niin, että se on vaan, jos mä puhun nyt vaikka tästä pohjoisen erva-alueesta, jossa yliopistollinen sairaala on tuossa, niin tarkoittaako se, että kaikki OT-keskuksen jutut tapahtuu tuossa? Vai tapahtuuko niitä täällä tai täällä tai täällä? Eli tästä rakenteesta ja rakenteen niin kuin ratkaisemisesta tarvittavasta tietopohjasta on nyt viimeksi puhuttu. Ja tässä on tämmöinen THL niin kuin, tosi nopealla tahdilla. Forselyksen Martta on keräs meille jotakin tietoja. Täällä on siis kodin ulkopuolelle sijoitettujen sijoituspaikkoja katsottu siis erva-alueittain. Tahdosta riippumattomia lähetteitä erva-alueittain, väestöä, muutamia indikaattoreita. Nämä on todella silleen niin kuin mukavuusotoksella, eli niitä lukuja, mitä on helppo ollut saada. Mutta sitten meillä on tässä sitä listaa, että mitä me haluttaisiin palveluiden käytöstä, palveluista, tutkimuksen, niin kuin, että mitä niin kuin tutkimusta tekeviä yksiköitä siellä on. Eli tätä kaikkea tässä nyt on. Ja nyt me haluttaisiin teidän kanssa puhua erityisesti tästä kakkoskysymyksestä, eli näistä OT-keskusten funktioista, että millä tavalla näiden keskusten pitäisi tehdä asiakastyötä, toteuttaa ohjausta, tukea kehittämistä. No niin. No kiitos Mikko. Mä oon Minna Sinkkonen Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja me keskusteltiin tuossa erityispalveluiden ryhmässä tästä samaisesta asiasta ja siinä erityisesti just tästä konsultaation mahdollisuudesta ja myös sitten siitä, että
perustasolle jalkaudutaan. Et jos mä ajattelen nyt just tota esimerkiksi erityisesti Pohjois-Suomea ja miksi muitakin alueita, että sehän on vaan tällainen, että jos me saadaan tällainen henkilökunta liikkeelle sinne, että sehän voi olla tämmöinen järjestelykysymys, että vaikka yhtenä päivänä viikossa tai jotain tähän tyyliin, että pysyttäydyttäisiin siinä, että se perustaso on se, missä kannatellaan lasta ja perhettä ja sitten tämä konsultaatio ja sitten erityistason henkilöstön liikkuvuus voisi olla yksi ratkaisu. Joo, mä oon Junna se Sannari tämän Kouvolasta. Ja oikeastaan mä halusin kuitenkin tuohon ykköseen vähän palata, saanko palata. Joo, eli minun kiinnostaa toi lastensuojelun osalta se, että olitteko te ajatelleet, että näihin keskuksiin menee kokonaan lasten sijaishuollon niin kuin laitos ja, tai sijoituksien hoito, eli sijoituspaikat. Niin kuin mä ymmärrän tuolta, niin kun tuolla on noita palveluita niin lastensuojelun osalta, niin miten te olitte ajatelleet sen? Siinä oli ensin, otetaan näitä kysymyksiä, yritän muistaa. Joo, eli Aleksis Laurila nimenomaan tuolta KYS-ERVAn alueelta edustan vaalialan osaamis- ja tukikeskusta. Ja just tuosta, mitä tuossa tuo kakkonen oli kysymys, että millä tavalla ja mitä sieltä tuli tästä liikkuvista palveluista, niin meillä on tällä hetkellä ollut jo pitkään ja koko ajan tehdään lisää liikkuvia konsultoivia palveluita perhekeskeisen työotteen näkökulmasta, mitä muun muassa itse on ollut nyt järjestämässä ja tekemässä. Ja nimenomaan idea on se, että meiltä työntekijät jalkautuu kaikissa palveluissa sinne lapsen kautta, nuoren kautta, perheen kotiin ja yhteistyötahoihin, päiväkodit, koulut, tarhat, kaikki tällaiset. Et niin kun se on ehkä just se, mitä tuossa niin tulikin, niin se, mä näkisin, että se on se, millä sitä pitäisi ehkä enemmän jatkossa tullakin tekemään. Mutta se on sitten taas just siitä, että millä tavalla se sitten kukin toteuttaa ja mitä kautta. Et meillä nyt on se, että perhekeskuksiin lähdetään tekemään, mitkä ne nyt sitten tulee olemaan KYS-ERVA-alueella vastaavalla tavalla. Jalkaudutaan sinne jo olemissa olevien palveluiden perhetyön pariin, tehdään paljon töitä, sosiaalityöntekijöiden kanssa tehdään paljon yhteistyötä ja jne. Sellaisena kommenttina tuohon kakkoseen. Maria Alström Espoosta ja tuon erityisen tuen ryhmän puheenjohtaja. Et mä komppaan näitä edellisiä siinä mielessä, että munkin mielestä ketään asiakasta ei varsinaisesti pitäisi lähettää tänne OT-keskukseen, vaan OT-keskuksesta liikutaan sinne sen työntekijän luo tavalla tai toisella. Sen ei tarvitse aina olla fyysistä. Se voi olla ihan jollain muullakin tavalla toteutuvaa, mutta se osaaminen, mikä ehkä puuttuu sieltä asiakkaan läheltä, niin se tuotaisi sinne tästä OT-keskuksesta tai sitten erityispalveluista tarvittaessa. Ja se voi mennä vertikaalisesti, horisontaalisesti ihan kaikkinensa. Jotenkin mä toivon, ettei missään syntyisi sellaista käsitystä tai toivetta, että OT-keskus vastaisi kaikkein vaikeiden asiakkaiden niin kuin pisteenä ihan kaikesta. Taija Hemminki, perhetyöntekijä Muoniosta, puhutte meidän asioista. Ajattelinkin, että ei meillä varmaan ole varaa kovin suuria ammattilaisia kuljettaa 600 kilometriä Oulusta Utsjoelle, että kyllä se sitten pitää tapahtua jollakin digitaalisella välineellä, jota en aina pidä yhtä hyvänä kuin sitä henkilökohtaista kontaktia. Ja sitten se yhteistyö sen paikallisen kanssa, niiden vierailujen kanssa. Meillä on vasta käynyt Rovaniemeltä 300-500 naista ja me emme tiedä, ketkä siellä perheessä on käynyt. Että paikallisesti meistä kukaan ei sitten tiennyt, että siellä joitakin ammattilaisia on käynyt, eikä äitikään oikein osannut sanoa, että ketä ne 300-500 naista oli. Joo, onko tähän väliin? Ehkä tähän, mitä viimeksi puhuttiin, niin se on varmaan niin kuin juuri noin, että täytyy niin kuin jalkautua ja pääsääntöisesti niin, että asiakkaita ei lähetetä. Mutta sitten ehkä voi olla joitakin kohtia, jossa asiakkaiden sit täytyykin lähettää. No esimerkiksi vaikka nyt täältä lastensuojelusta, että niin kuin tämä porukka, niin meillä todennäköisesti, siis meillähän on nytkin laitoksia, jotka hoitaa tätä asiakaskuntaa,
Ja jos se on sijoitettuna, niin ajatus on siis se, että... Sanotko Mikko vielä, mitä asiakaskunta? Joo, hyvä. Eli täällä on määritelmä nuoret, joilla on vakavaa epäsosiaalista käyttäytymistä, rikollisuutta, mielenterveys- ja päihdeongelmia, kehityksen vakava vaarantuminen sekä hoidon ja sijaishuollon tarve. Että varmaankin tällaisia yksiköitä on ikään kuin osana sitä osaamistukikeskusta. Tai sitten lasten oikeuspsykiatriset tutkimukset voi olla sen tyyppisiä, mutta että pääsääntöisesti juuri noin, että sitten ne on erikseen, täytyy määritellä, mitkä on ne, missä asiakkaat liikkuu. Eikä ne noissakaan saa olla irrallaan siitä lopun perheen niin kuin hoidosta ja tuesta, eikö vaan? Joo, siis meillähän on tämä integraatioryhmä, joka sitten ratkaisee tämän, miten tämä integroituu. Mutta mä sanon vielä tästä lastensuojelun jaosta, niin tämähän on erityisen niin kuin itsellekin, kun edustan lastensuojelua, niin mielenkiintoinen kysymys, että kun meillä ei lastensuojelussa ole ollut tällaista ikään kuin portaisuutta aikaisemmin, vaan ne kaikki asiat on hoidettu siellä kunnassa. Jos pieni kunta, niin ne kaksi sosiaalityöntekijää ovat hoitaneet sen varhaisen vaiheen avohuollon tuen ja huostaanoton valmistelun ja jälkihuollon ja kaiken. Ja nyt tässä on niin kuin iso kysymys se, että tuleeko lastensuojeluun portaittaisuus ja minkälainen se olisi, jos sellainen tulisi. Että esimerkiksi jos ajattelee huostaanotto prosesseja. Meillä nyt puhutaan laissa monialaisesta asiantuntijaryhmästä, jonka pitäisi ottaa kantaa huostaanoton. Voisiko se olla niin, että näissä OT-keskuksissa olisi joku tällainen rakenne, joka on mukana huostaanottojen arvioinnissa, joidenkin huostaanottojen arvioinnissa, kaikkien huostaanottojen arvioinnissa. Niin, eli me ei ihan kaikkea varmaan tässä pystytä ratkomaan. Niin. Mutta onko päin, Petri, onko sulla tähän joku? No, mulla on tähän sellainen, että jotenkin mä ajattelen, että tavallaan kun miettii, että mikä saa aikaan onnistuneen sijoituksen tai huostaanoton, niin siellä tavallaan pitäisi kahden tiedonlajin yhdistyä. Eli se hyvin vankka lasta ja perhettä koskeva tieto ja se lapsen ja perheen historiatieto, joka syntyy siellä lapsen sosiaalityössä ja lähipalveluissa. Ja sitten toisaalta niitä sijoituspaikkoja ja niiden mahdollisuuksia, toimintatapoja ja avun keinoja koskeva tieto. Ja mä ajattelen, että ei saisi niin kuin syntyä sellaisia ratkaisuja, joissa huostaanotto kokonaan jotenkin irtautuu siitä lapsen lähityön ja sosiaalityön prosessista, että tavallaan sellainen hyvä huostaanottoprosessi täytyy rakentaa, jossa nämä kaksi tiedonlajia yhdistyy niin kuin tasapainoisella tavalla. Ja tietysti yksittäisen sosiaalityöntekijän voi olla vaikeaa hanskata sitä isoa niin kuin sijaishuollon palvelujen valikkoa. Siihen ehkä tarvitaan semmoista niin kuin erikoistunutta osaamista, mutta sen sosiaalityön pitäisi pysyä siellä huostaanottoprosessin valmistelussa mun mielestä niin kuin vankasti mukana. Ja toi Häknin malli, jota tuossa viereisessä loosissa mietitään, niin sehän yrittää vahvistaa sosiaalityötä ja tavallaan parantaa sen laatua siten, että sitä arviointia sitä lapsia ja perheen tilanteesta tehtäisiin tosi vuorovaikutteisesti lapsia ja perheen kanssa, jolloin sen tiedon pitäisi niin kuin olla osa sitä huostaanoton valmistelua. Tässä oli ensi ja sitten. Ja mä oon Linda Blomstedt ja HUSista, mutta oon pitkään ollut Helsingin lastensuojelussa. Tuli vaan mieleen siitä, että varmaan ihan hyvä, että on vähän niin kuin asiantuntijaryhmätyyppistä, mitä ehdotit, Mikko. Mutta mä ajattelen ihan vielä ajattelemaan sitä yksittäisen sosiaalityöntekijän vastuuta, joka tälläkin hetkellä on tavallaan laissakin määritelty, että saa ja pitääkin saada tukea sen päätöksen tekemiseen. Mutta sitten ihan loppupeleissä niin se jää yksittäisen sosiaalityöntekijän varaan ja hän on vastuussa kaikista päätöksistä. Mä ajattelin, että tämä on semmoinen tärkeä asia, mun mielestä tämä vastuukysymys, että mikäli on erilaisia erityisryhmiä, niin mikä heidän vastuu on? Se, että mitä he lausuu tai on lausumatta, miten sitä käytetään ja miten sitä ajatellaan, että pitää käyttää. Ihan lyhyt kysymys Heli Vaaranen Väestöliitosta. Kun sanotte perhe, lapsen perhe, niin mitä sillä tarkoitetaan? Joo, muinaiset romalaiset. Joo, niin otetaanko tämä jääkaappimääritelmä vai mikä otetaan? Että mä ainakin mielelläni puhuisin siis lapsen lähipiiristä, koska siellähän voi olla muitakin kuin, ja usein onkin muitakin kuin biologisesti sukua olevia ihmisiä. Siellä voi olla uusperheen ihmisiä, ketä vaan, että itse ajattelisin, että se pitäisi olla niin kuin se tarkastelun fokus. Mä vaan lapsen
Joo, mä vaan hain semmoista realismia, että jos on vaikka kaksi uusperhettä lapsen ympärillä, niin että on resursseja ja aikaa tutustua molempiin. Joo, resursseihin mä en ota mitään kantaa, eikä mitoituksiin. Sitten oliko jollakin, joo. Joo, mulla oli ihan lyhyt kommentti vaan tähän just tästä palvelujen liikkumisesta, että HUSin alueellahan on jo esimerkiksi lasten ja nuorten oikeuspsykiatrian osalta liikuttu ja menty sinne, missä lapsi on, ja sehän on erityisen tärkeää tällaisessa tilanteessa, kun lasta on kaltoin kohdeltu, että tullaan se lapsen etu edellä ja missä lapsi tuntee itsensä hyväksi ja mukavaksi, ja tässähän pystyy sitten tekemään sektoreiden välillä yhteistyötä, että mennään kuulemaan vaikka sitten kouluun tai vaikka poliisiasemalle tai jonnekin muualle, että mielestäni tässä on, ei voi oikeastaan niin kuin sillä lailla ajatella ja lyödä lukkoon, että missä, ei olisi ratkaistavissa, että lasta ei tarvitse liikuttaa osaamiskeskukseen. Helja Sairisalo yhden vanhemman perheiden liitosta, ja mua kiinnostaa ja liittoa erityisesti nämä erovanhempien palvelut ja erityisesti nämä vaativan tason palvelut. Että miten tuohon kahdeksikkoon, jossa on nämä oikeudelliset asiat, niin onko siihen nyt suunniteltu tätä lapsen huollon ja tapaamisen täytäntöönpanon sovittelutoimintaa otettavaksi? Näitä sovitteluperheitähän on vuosittain noin 100 Suomessa, eli jokaiselle alueelle tulisi 20 perhettä. Ja ne on tällä hetkellä kunnissa, 313 kunnassa. Ja siellä käytännössä on se tilanne, että usein kun sovittelupyyntö käräjäoikeudesta tulee, niin siinä lähdetään ensin etsimään, että kuka meidän kunnassa on se sovittelija. Ja sitä ei todellakaan sitä tietotaitoa kerry siellä tällä hetkellä. Joo, no tuo on ehkä hyvä esimerkki nyt sellaisesta niin kuin tavallaan tämän keskuksen funktiosta, että kun tässä on puhuttu siis siitä, että ihmiset liikkuu ja liikkuuko asiakkaat vai liikkuuko asiantuntijat, mutta me on mietitty myöskin sitä, että jos menetelmät liikkuisi, eli juuri tätä, että jos on esimerkiksi nyt vaikka tähän komplisoitujen erojen sovitteluun tai mihin tahansa nyt, vaikka nyt tähän teemaan liittyviä hyviä työskentelymalleja, että silloin nämä keskukset voisivat olla niitä, jotka levittää ja tukee niiden mallien käyttöönottoa. Eli silloin se funktio olisi se, että koulutetaan ihmisiä käyttämään vaikka jotakin tiettyä sovittelutapaa tai toimintamallia ja tuetaan sitä ja annetaan konsultointimahdollisuus, että jos teille menee niin kuin ihan metsään, niin te voitte aina soittaa ja voidaan katsoa, miten sitten päästään eteenpäin. Jolloin niin kuin saadaan ne huomattavasti isommalle alueelle niin kuin käyttöön kuin sillä, että ne keskuksen ihmiset tekee sitä sovittelua eri puolilla. Eli tämä implementointi, menetelmätuki on ajateltu, että se olisi aika niin kuin tärkeä asia tässä juuri tällaisten niin kuin silleen harvinaisesti, että jotka ei välttämättä tule joka päivä niin kuin työntekijän vastaan siellä perustasolla, joihin liittyy paljon, niin kuin vaikka nyt näet, joihin liittyy paljon juridisia kysymyksiä. Niihin liittyy, niin kuin, siis ne on vaikeita vuorovaikutuksellisesti. Siellä voi olla niin kuin lapsen tilanteen heikentyminen jo pitkällä. Tarvitsee miettiä lastensuojelun näkökulmaa, että pitää olla niin kuin hirveän monta palikkaa hallussa. Ja silloin olisi hyvä, että tämmöistä osaamista olisi ja tukea olisi saatavissa niin kuin keskitetysti. Joo, Linda Blomstedt. Mä olisin kysynyt vielä, että mikä teillä oli ajatus näiden alueiden yhteistyöstä tai kuka johtaa kaikkia, vai onko siinä niin kuin, mikä ajatus siinä on? Ritva Seppälä Kouvolasta, ja vastaisin tuohon sun esittämään kysymykseen. Olin muutamia viikkoja sitten täällä Kouvolassa Follo-asiantuntijoiden sovittelupäivillä. Ja... No niin. Ahaa, no niin, jos tuu vaikka tähän. No niin, muutama viikko sitten olin täällä Helsingissä Follo-asiantuntijoiden sovittelupäivällä, ja siellä tuli keskustelun alle tämmöinen esitys, että oli nämä oikeudelliset asiat, jotka tulisivat niin kuin konsultointiasioiksi, niin myös nämä huoltoriitoihin ja sekä Follo-sovitteluun olevat asiat, niin sieltä tulisi se koordinointi näistä asiakasmäärittelyryhmistä, jotka siirtyvät näille alueille.
Mä en puhunut huolto- ja tapaamiskiistoista, vaan täytäntöönpanokiistoista. Se on niinku eri asia. Joo. Sekä huolto- ja tapaamiskiistoista että myös täytäntöönpanoasia, jotka tällä hetkellä tulevat käräjäoikeudesta. Joo, eli lyhyesti käytiin keskustelua käsitteistä, että mitä tarkoitetaan milläkin. Että kuka johtaa näitä OT-keskuksia, niin ehkä on viisasta olla sanomatta siihen mitään, koska se varmaan liittyy sitten koko tähän soten niin kuin valtakunnallisen ohjauksen vahvistamiseen, että mitä rakenteita sinne niin kuin sitten syntyy tai synnytetään, että mikä on ministeriön rooli ja mikä on THL:n rooli ja näin. Mutta joka tapauksessa kuvitelma varmaan on, että viiden alueen kautta on helpompi ohjata kuin 300 alueen kautta, tai viittä aluetta on helpompi ohjata kuin 300 tai 18kin. Niin voiko se kysyä sitä, että siis ajatuksena on se, että ne on ne, niin kuin samat palvelut tuotetaan jokaisella viidellä alueella? Tai esimerkiksi se lastenkotiesimerkki, jonka sanoit, niin luultavasti voi olla, että jotain sellaista oikein graavia paikkaa tarvitaan valtakunnassa vain yksi, eikö vaan? Niin kuin, et silloin se on niin kuin jonkun ERVan tai OT-keskuksen alla, vai? Joo, siis että varmaankin joudutaan arvioimaan se, että vaikka ERVA-yksiköitä meillä on 2 maassa. Tai just näissä harvinaisissa somaattisissa sairauksissahan on ihan selkeästi niitä, että yksi yliopistollinen sairaala hoitaa tietyt vaativat vaikka vauvojen sydänleikkaukset tai tällaiset näin. Että kyllä varmaan katsotaan myöskin niin kuin valtakunnallisesti. Ja osa palvelustahan on sellaisia, niin kuin nyt jos ajatellaan vaikka just näitä vaativan sijaishuollon yksiköitä, että nehän tällä hetkellä palvelee valtakunnallisesti, että ne ei ole alueellisia, vaan että joskus 500 kilometriä on hoidollinen elementti siinä prosessissa, että varmaan on myös niin, että kaikki ei tuota kaikkea, mutta kaikkien pitää varmistaa, että se palvelu on jostain sitten saatavilla. Niin, että joo, että tietysti sitten tässä varmaan tarvitaan monenlaista yhteistyötä näiden niin kuin alueiden, maakuntien välillä ja sitten näiden osaamiskeskusten välillä. Mä haluaisin kysyä sulta tällaisen kinkkisen kysymyksen, kun tämä meidän työpajaprosessi on ollut tavallaan tämmöistä niin kuin erilaisten sote-murteiden yhteen tuomista. Eli yksi puhuu vähän terveysmurretta ja toinen sitten tätä sosiaalimurretta, ja sitten pitäisi löytää se yhteinen kieli ja ajattelutapa. Ja jos näillä on tämmöinen ohjaus- ja kehittämisfunktio näillä OT-keskuksilla, niin miten sä ajattelet, että tavallaan tässä niin kuin kehittämisajattelussa löydetään semmoinen hyvä so- ja te-puolen yhteinen sävel, että mitä se edellyttäisi, että tavallaan se ohjaus voisi olla sillä tavalla niin kuin semmoista niin kuin monialaiseen tietoon perustuvaa ja oikeasti yhteistä? Siis mä ajattelen, että se edellyttää ihan hirveästi työtä. Että se ei todellakaan ole niin kuin helppo. Mä luulen, että sen jakaa kaikki nämä ryhmät jakaa tämän samaan kysymyksen, samaan havainnon, että me puhutaan samoista asioista eri käsitteillä ja eri asioista samoilla käsitteillä. Ja meillä on erilaiset niin kuin professioiden traditiot, miten on totuttu asioita hoitaa, eikä pelkästään niin kuin traditiot ja sanat, vaan ihan esimerkiksi resurssit. Jos ajatellaan terveydenhuollon tutkimusrahoitusta, niin on ihan erillinen raha, joka ohjautuu yliopistosairaaloiden kautta terveydenhuollon tutkimukseen. Ja sosiaalipuolella ei ole tällaista resurssia. Sosiaalialan osaamiskeskuksilla ei ole sellaista niin kuin vakiintunutta rahoitusmekanismia, vaan ne joutuu keräämään sen pienistä palasista. Että kyllä siellä on minusta tällaisiakin, että jos ajatellaan näitä OT-keskusten vaikka tutkimus- ja kehittämisfunktioita, niin sitten täytyy miettiä se rahoituskin, että miten se rahoitetaan. Ja sitten se ei voi olla niin, että meillä on kyllä tätä terveydenhuollon rahaa, mutta ai sori vaan teille niin kuin näihin toisiin juttuihin ei olekaan. Että kyllä siellä on niin kuin paljon ihan semmoisia konkreettisiakin ratkottavia asioita, mutta että iso kysymys on tämä kieli
ja orientaatiot. Ja siihen mä en usko, että on mitään oikotietä on. Se ei ole semmoinen niin kuin hallinnollisella päätöksellä ratkaistava asia, vaan että se edellyttää sitä, että pitää puhua ja niin kuin silleen hyvällä tahdolla niin, että yrittää ymmärtää sitä toista, vaikkei oikein ymmärtäisikään. Niin ja sitten mun tuli just mieleen, että niitä vai onko itse asiassa kysymys siitä, että pitää luoda jotain uutta. Että pitää myös muistaa se, että ei varmaan ole niin kuin kannata yrittää survoa kahta eri kulttuuria niin kuin yhteen, kun ne ei välttämättä ehkä sovi, vaan se, että nyt on vaan jokaisen niin kuin muutettava oma ajattelutapaansa ja ajateltava uudestaan eri tavalla. Joo, just noin, että onhan tämä niin kuin iso mahdollisuus nyt niin kuin todella luoda uudenlaista. Poissulkea toinen toisia tai niitä vanhoja asioita. Joo, eli kommentti oli tässä, että ei tarvitse niin kuin tavallaan kieltää sitä niin kuin perustaa, ja joka olisikin erilaisuutta, vaan niin kuin lähteä siitä, että erilaisetkin voi tehdä yhteistyötä. Ja oikeastaan siinähän tämä koko pointti on, että me tarvitaan niitä erilaisia näkökulmia, että ei me selvitä niin kuin yhdellä, ja että ne vaan pitäisi saada paremmin keskustelemaan niin kuin keskenään. Monella tasolla niin tuntuu, että me aika herkästi takerrutaan juuri tähän erilaisuuteen, että jotenkin se, että ollaan erilaisia, mutta nyt pitää päästä eteenpäin ja yrittää niin kuin keksiä se uusi tai yhteinen tapa toimia, missä yhdistyy nämä molemmat hyvät. Joo, no niin, kiitos hyvästä keskustelusta.